Terve, terve, se on taas puolimeli täällä toisessa osassa Alice Matters Returns. Tää peli vaikuttaa erittäin mielenkiintoista, miten tuo tuli pelailtua. Aha, ja heti tapahtui. Burger. Sinne ei mennyt, okei. Okay. Tosi vaikuttaa tosi mielenkiintoista, miten tuli tuo ensimmäinen. Mikä 40 minuuttia pelattua tätä ja nähtyä, niin se on oikeasti todennäköisesti todennäköisesti tämä tulee olemaan sellainen peli, että tän mieluusti tarttuu uudelleen tähän ja alkaa pelailemaan aina vaan uudestaan. Tuosta en sinällänsä tiedä, onko tässä hirveästi läpipelun arvoa, että kyllä tän ehkä kerran tai kaksi tai kolme kertaa pelailee läpi, toistaiseksi ne on vaan ajatelmat silleen ensimmäiseltä tunnilta. So, let's see. Mikäs kuppimaakari se se? En pyytänyt nähdä kenenkään aikaa. Wow! Oh god! Kuka siellä? Häh? Oli saatana, miten se löi mun? Jaa, sieltä tulee lisää kuppimaakereita. Alice can dodge enemy... No, älä viitti. Ai! Juu, tie. Juu, suht. I win. I best. Kuppimaakari. No niin, lisää kuppimaakari. Tulkka. Tulkka sä tää. Vittu, mä painoin totkeen. Ai vittu. Et osu muu. Ote. Mun mielestä tää dodge on paljon parempi ja nopeampi kuin tää. Voi jumaleis, no niin. Mä en tosta vihollisten lokkaamisesta tykkää, koska mieluummin nää mahdollisimman paljon pyöritä ite kameraa. Sinne tuli sieni! Pääsen eteenpäin, eteenpäin. Okei. Okay. Oi ei, tämä on vinkki jostain. Kohta tulee muuten paljon pahempaa tiskaa. Kuppimaakari. Kuppimaakari, tee kutsuin pitäjämme. Mikä vittu se tyyppi nyt onkaan? Lost and don't know where the strength and where the violets grow. All strong sink. Okei. Mitä siellä on? Piilossa on. Joo. Pullohan se siellä. Piilopullo. Voi. Hyvä, että lempi yhä syl. Pelaavat ne sitten. Väliin tulee vähän sellainen, että mitäs pitää. It could have happened that way, Alice. You remember poor Mr. Crook.
died, didn't he? Dr. Wilson said spontaneous combustion, but I trust Mr. Dickens. Joo. Ei mikään kellomestari. Kyseistä lastensa tuo pitkään aikaa kuuluu, niin vähän pihaa. Plim! No niin, sillä lähti. Hyvää possun nokka. Mitäs täällä? Lisää hampaita. Kultaisia hampaita. Eväskorissa. No joo. Why not? En mä voi tehdä täällä mitään. Upgradea, mutta et voi tehdä mitään. Joku voi ehkä kertoa mulle, että onks toikin huppattu toi. Tai joko mä oon onnistunut pukaa tän pelin sillä tavalla, että ei niinkö vain tule niitä aseita mitä mulla on. Koska onhan mulla tää puukko ja pippurimylly. Et luulis, että niitäkin vois upgradeata jotenkin. Onko tästä pitää kerätä kortteja, että voi upgradea. Mä oon missannut jotain hyvin tärkeää. Dead? Jaha, tehdään sieltä päin. Jaha, sieltä tulee vaunu. Kätevää. Tee vaunu! Hatter, hattu. Hattumies. Hassu hattumies. Hatter's domain. The Hatter's domain, almost as I remember it. Appearances, as you know better than most, can be deceiving, Alice. Much has changed since your last visit. Dr. Bumby says change is constructive, that different is good. Different denotes neither bad nor good, but it certainly means not the same. Find the Hatter, Alice. He knows more about different than you. But does he know more about the difference between bad and good? Books, Nanny. Making friends, Alice. You're as randomly lethal and entirely confused as you ever were. Thanks. I've managed without you so far, Cat. Return to whatever hovel's home to you. I'll call if I need you. Predictably rash. It's not a question of if, Alice. It's when. Now hold on, and as they say, shut up. As they say, shut up. Okei. Okay. Tässä on muutakin jotakin kivaa tunnelmaa, hyvät musiikit. Tosi kivaa grafiikkaa. I've made more graceful entrances. I suppose I must be grateful nothing's broken. Mä vaihtan taas kuteita, naiset. Herra, no jestas. Okei. Okay. Okei. Okay. Okei. Okay. Kootti teini. Tiung. Tämä maailma on jotenkin niin tyylikkään näköinen. Ei se saa hameen allekin näkyy. No niin, ei tuommosia yhtään tänne saa. Minä muistan, se on teipi tyttö kuitenkin. Ei nyt ihan mitä sattuu. Paleta kattelee, tota noin. Menit sit sinne. Homo. No niin just. Joo, no, siinä oot. Kuulit. Kuulit. Joo, oot semmonen tunne, että niinkö
Se voisi olla mahdollista. Not sure. Tuo näyttää enemmän siltä reitille tuolta. Pitää mennä. Jota, I'm gonna risk it. Okei. Okay. Ai siellä on pullo. No niin, justiinsa. Sillä lailla. Niin. Ja sit. Noin. Okei. Fuck. Vituiksihan se meni. Perhosia tuli taas pyllystä. Joo. Sillä lailla. Niin, jos meet. Tää menee sinne. Mitä käy? Kiitos. Ahaa, ja tuonne mun pitäis mennä. Aivan. Hoi! Hei, possun kärsä, mä näen sinne. Yks. Woohoo! No niin, just what I need. Tähän veetanulla pulloilla pitäis tehdä, I have no idea. Sekä ymmärtää tämän pelin päällä enemmän kuin minä, niin feel free to info me. I don't know, fill me in. No niin, tuleeko sieltä? Säätänä. Kuolit. Ah, ne on niitä flamingoja. Okei. Okay. Selvä. Vedä vipu. Laitan, että... Kysä. Liikku helvettistä. Okei, okay. Okei, okay. Okei. Okay. Sitä. Oo, taas on salapaikko täällä näin. Täytyy taas olla. Voi saa erilaisia pulssitteja, mistä voi saada lisää pulssitteja itselleen. Näitä ei vaan valmistu. Mä pystyn. No niin, no sit. No sit, no problem. Leikki vaan. Takaksi. Sinnekään eipä. Kuinka lapsiystävälliseksi tämä peli on tehty? Mitään et voi tehdä, et voi edes kuolla tässä pelissä. Et nähdä mitään. Nothing there, nothing to see. No niin, just. The fuck you. Ai! Ja sitten mä olin näin hyödyllinen huone. Just. Just. Selvä. Niinpä justi. Erittäin hyödyllinen huone. Täällä on päättää seistä paikallaan tätä tyyppistä. Ei enää. Mutta sen verran kuin nappaa. But it's fine by me. I didn't care about it. Sanoinko se, että tää jäi äsken
Yeah, I'm gonna break the game. En tiedä mikä tossa on. Aina pitää. Joten jos huomaa jotain, mikä ei tahdo toimia, niin sit pitää varmasti testata sitä, että meneekö se peli rikki vai ei. Koska no, hei, mä olen käyttäjä, ja tää pitäis olla niin valmis peli, että tää ei mene rikki. You did it now! Swing, swing, swing. Vai. Hui. Mä en tiedä. Odota. Sinnekään et voi mennä vaikka kutista. Just on näkymättömät seinät. Blitz, please. Mä edes näen mitä mä ammun. Tai en ammun. Swing, swung. Mitäs täällä? Lisää. Kyllä miettää hyvin paljon toi... aseiden upgrades homma. Mut... ehkä mä en oo vaan löytynyt mitään upgradeja vielä, niin... tai sit näitä ensimmäisiä aseita ei vaan voi upgradea. Joo. Aika kummallista kyllä. No niin, sieltä tulee. No niin, sieltähän tulee lössi. Ai! Perkele. Miksi se ei? Ai saatana. Käytä sitä dotkea! Te on sit sitä ohjaamisen vikaa, vaan eikö sä vaan halua tää tyyppi dotkea olla? Ei saatana. Ei se vaan dotkee! Noin! Perkele! Helakin tässä saa, me pelaa normaalilla. Ei se mitään, mutta on helpotettu. Taas tuo. Musta... tydyyn, tuka soot. Mä kuolen näin vielä. Yeah, I died. That just happened. We'll die, yes. Ja helvetin kysymys tuo. Jatketaanko mä sit suoraan vai mistä? Kilometrin päästä vai... jatkuuko tää peli ees? Ei oo tosi! Meneekö tää peli rikki? Niin pahasti. Et mä en pääse oikeesti eteenpäin. Mitä täällä on? Näin monta memoriaa, kun mulla on jäänyt välistä. Vai onks ne vaan... jossain mistä on. Siis... what the fuck? Niin. Kuten kursorista näette, peli vielä pyörii. Äänet on, mut... mä en voi vaan niinkö... tehdä mitään. Restart checkpoint. No, nyt meni äänikin. Tai ensin meni kuva ja sit meni ääni. Ei jummi jammi. Ei jummi jammi, mä sanon. Joo, joo. No, et mulla... no niin, nyt tuli ääni. Joo, mä vähän luulen, että... tässä kävi nyt vähän hassusta. Jätäänpä tuolta main menu ja kokeillaanpa sit uusiksi. Koska... jaha! Joo. Otin ne main menu ja koko peli kaatui ja meni pois päältä.
Jaha. Tota, niin. No, katsotaan, saataisko me se toimimaan vielä uudestaan, koska siis pelinä vaikuttaa tosi kivalta, mut jummi jammi, jos tuommosia, no siis no, toisaalta ihan ymmärrettävä, et voi kuolla koko pelissä, siis. Ei vaan kannata kuolla kertaakaan. Et se niinkö pitää huoli siitä. Intro-logot sun muut, no niin. Koska... Joo. Täytyy myöntää, että... Mitä veet? Plus, tää on nyt säätänyt... Ei oo todellista. Ei oo todellista. Siis tää teki nyt just sen, että se ei tallentanut mitään mulle tonne. Ja nyt se peli kaatui uudestaan, kun mä vaihdoin resoluutio. Koska se oli senkin pitänyt päin veetä. Joo, nyt en kyllä oikein osaa sanoa mitään tästä. Joo, niin, jaa. Juu. Jep. Joo. Jos me vaikka nyt yritetään skipata introja. Joo, siis tosi kivan oloinen peli, mutta ei tää voi tehdä noin. Se ei tallentanut mun profiilia, se ei... Se ei tallentanut resoluutiota, se kaatui sen peliin. Kokeillaanpa uudestaan vaihtaa resoluutio. Nyt ei kaatunut. Mikä on ihan positiivista. Mut... Mutta... Mun pitää... pelata peli alusta. Voi hanuri. Joo. No. Tästä jaksosta tuli sit vähän lyhyempi. Katsotaan kolmannessa osassa, kun palataan itse peliin, et... Jos me... saan pelattua tämän pelin takaisin uudelleen. Tunnin verran materiaalia. Voi jumalation. No, ei vaan minkään. Se oli... puolimieli täällä. Jos sit nähdään seuraavassa episodissa. Eipä se siinä näkyy. Morjes.